Huomenta kaikille. Nyt on sitten Yhdysvaltojen vaalitulos selvä ja Donald Trump tuli valituksi presidentiksi. Ja täytyy tässä Perheyritysten liitonkin toimitusjohtajan pohtia, mitä vaikutuksia sillä on talouteen. Itse asiassa ei ole koskaan aikaisemmin ollut näin suurta epävarmuutta Yhdysvaltain presidentinvaalien jälkeen, että mitä tapahtuu. Ekonomisti sanoo aina, että ei nämä asiat nyt tästä hirveästi muutu, riippumatta siitä, kuka on presidentti. Mutta tällä kertaa me ei oikeasti tiedetä. Ehkä jos ottaen yksi esimerkki siitä, mikä pikkasen huolestuttaa, niin, ja markkinat on ollut rauhattomia sen tähden, että siellä on epävarmuutta muun muassa keskuspankkipolitiikasta. Että Trump on lausunut aika aggressiivisia kommentteja Yhdysvaltain keskuspankin pääjohtaja Jellenistä, ja nyt on arvoteltu, että pitääkö keskuspankin pääjohtaja lähteä kävelemään sitten vähän kauttaan aikaisemmin. Ja tämä aiheuttaa toki markkinoiden rauhattomuutta. Osakemarkkinat on tullut pikkasen alas, mutta edelleen uskotaan kuitenkin, että kun saataisiin jotain valoa siihen Trumpin politiikkaan, niin markkinat siitä rauhoittuisi. Brexitin jälkeen ne rauhoittuisi hyvin nopeasti. Mutta suuri epävarmuus on ilmassa ja nyt odotetaan sitten, että mitä asioita Trump lähtee toteuttamaan. Toivon mukaan se ensimmäinen asia ei ole muurin rakentaminen Yhdysvaltain ja Meksikon rajalle tai kauppasopimusten purkaminen tai uudelleenneuvottelu tai myöskään Applen duunien takaisin tuonti Yhdysvaltoihin. Näillähän hän on ääniä kosiskella. Mutta nyt täytyy odottaa sitten, mitä republikaaninen kongressi ja republikaaninen presidentti saa aikaiseksi.